asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä. Ja mielenkiintoista on nähdä, pystyykö Inter tänään parempaa kiusaa Kupsille aiheuttamaan kuin tuossa Cupin finaalissa. Joel Rodriguez ja sieltä Forsellin laukaus. Ja mikä torjunta tulee sitten Jaakko Oksaselta, joka iskee päätään väliin. Interiltä räjähtävä startti kyllä tähän otteluun. Ja kuopiolaisten pallon menetyksestä tähän homma lähti käyntiin. Tiputus Anton Popovicille. Popovic pyyhältää boksiin. Paananen puolustaa häntä vastaan. Ikaudex pyytää palloa ja sen myös saa. Ja nyt on sitten Ikaudexilla keskityspaikka. Karjo puskee, mutta puskee kuitenkin reilusti ohi. Oksasen vasemman jalan keskitys tulee hyvin ja Bispo puskee, mutta puskee ohi maalista. Siinä on Cup-finaalin sankarilla nyt paikka viedä. Anton Popovic levittää oikealle. Taneli Hämäläinen. Oikean jalan keskitys. Takaviistossa on Karjo, mutta haltuunotto ei paras mahdollinen ole. Sitten Eniako Tomas. Karjo. Nyt rynnistää myös Tomas boksiin. Ja tässä on Ikauniksin paikka, mutta Latvian Litmasen pusku ei kunnolla lähde. Osuuko pallo siinä sitten suuhun? Ihan satunnaisesti pääsi pelaamaan. Eikä ollut vakiopelaaja, kuten alkukaudesta. Nyt tulee sitten Popovicin laukaus. Tässä on Ikauniaksin paikka. Vähän pallo karkaa. Vielä syöttö Karjolle, joka jatkaa keskustaa kohti. Mutta ainoastaan kulmapotku tästä tulee tätä kulmaa antamaan. Popovicin keskitys. Diego Tomas nousee kyllä korkealle, mutta ei pääse painamaan palloa maalia kohti. Savolainen. Välistä hyvä syöttö Bispolle. Savolainen uudestaan. Sitten seuraava hyvä syöttö. Nyt on Popovicilla paikka. Loistava torjunta Riikoselta. Karjo maalin eteen. Pallo pomppii. Savolainen puskee. Ja yli menee. Maalipotkulla jatketaan. Oli pahan torjunta. Ja nyt sitten päät kolisivat Paanasella ja Savolaisella. Siinä ehdottomasti Kupsin paras paikka tähän otteluun. Katsotaan millaista viritystä tulee tästä erikoistilanteesta. Popovic käsi pystyyn ja sen jälkeen nosto kohti Diego Tomasta. Hyvä jatko keskustaa, siinä on paikka. Ja nyt on pallo maalissa, kun siirtyy 1-0 johtoon. Diego Tomas sutii maalin edustalta. Ja KuPS lopulta onnistuu erikoistilanteesta. Osa kuopiolaisista siinä ehti jo rankkaria vaatimaan, mutta peli jatkuu. Ja pallo lopulta myöskin maaliin asti päätyy. Diego Tomas taisi tosiaan olla se pelaaja, joka siitä maalin edustasta vielä pääsi sutaisemaan pallon sisään. Ja jos näin on, niin samalla päättyisi 27 ottelun maaliton putki, mikä Diego Tomasilla. Rytmikkäästi iskevät käsiään yhteen. Oksanen pelaa tämän kulman takaviistoon Popovicille. Sitten keskitys taka-alueelle, jossa on keltapaitoja kaksikin kappaletta, mutta viime hetkellä Matias Riikonen yltää näppeineen tuohon keskitykseen. Keskelle Petteri Forsellin kroppaa. Ja sieltä sitten nosta puoleen kentään. Karjo näyttää ottava kädellään palloa. Nyt pääsee Lepistö hyökkäämään ja Inter tulee 3-3 vastaan. Lepistön syöttö takaviistoon löytää Joel Rodriguez. Siinä loistava pallo Tommi Jyrylle, jolla on paikka tässä. Kraidel torjuu. Paananen. Nurmi. Rodriguez. Diego Tomas hänen selässään. Ja nyt pääsee KuPS Friistoon. Ikauniex laukoo! Upea laukaus alanurkkaan ja KuPS johtaa tätä ottelua 2-0. Oli paha kaunis laukaus Janis Ikauniexilta. 8. maali Veikkausliigassa tälle kaudelle. Ja Latvian Litmasen vasuri, se on puhunut tällä kentällä ja näissä otteluissa useasti aiemminkin. Ja hänen lapikkaastaan kyllä usein lähtee kauniita maaleja. Tälläkin kertaa sellainen on lopputulemana, kun Veikkausliiga-uran 11. maali Janis Ikauniexille syntyy. Lupa on tullut. Popovic keskittää suoraan ja keskittää taka-alueelle. Tässä on seuraava paikka. Ikauniex lataa, mutta yli menee. Taneli Hämäläisen käännön jälkeen siinä on useampikin keltapaita, joka palloa havittelee. Lopulta se on latvialainen, joka pääsee yrittämään, mutta Forsell. Hyvä syöttö Paanaselle. Paananen.
Ottaa oikealta Hyvärisen mukaan. Paljon pelaajia on boksissa. Hyvärinen keskittää. Nyt tulee pusku Juuso Hämäläiseltä, mutta Kraiden lukee sen helposti. Aika kaukaa se pusku lopulta tuli. Ja Kraidelilla ei vaikeuksia sen torjumisessa myöskään ole. Nyt sitten Jyry kyllästyy tämän kaksikon keskinäiseen hauskanpitoon. Ricardo. Erinomainen pallo oikealle kaistalle. Taneli Hämäläinen pääsee sieltä hyökkäämään maalin eteen. Syöttö ja tolppaan menee. Omista pelaajista Jussi Niskan jalasta se pallo tolppaan ottaa. Lähellä KuPSin 3-0 maali siinä on. Forsselle hyvä syöttö Matias Tammiselle ja nyt on Tammisen paikka hyökätä. Paolo Ricardo vastassa, mitä tekee tästä Tamminen laukoo, mutta laukoo etukulmasta yli. Ihan hyvä yritys Matias Tammiselta ja saa siinä sen jalan vapaaksi, vaikka kulma onkin suhteellisen pieni. Niin kuitenkin ne yritys kelpoluokkaa. Ja Kuopion palloseuran voitto, se tietää sitä, että ne panokset siirtyvät ja nyt seuraavaan otteluun. Hakan ja HJK välille klassikko-ottelu. Siinä seuraava tarjonta, jossa Suomen mestaruus katkolla. Tähän päättyy tämä ottelu. Kuopion palloseura hoitaa oman ruutunsa. Voittaa tämän ottelun 2-0. Diego Tomas Janisi Kauniaks maalin tekijöinä. Ja tässä vaiheessa studio jatkaa pikkuhiljaa kohti Valkeakosken ottelua. Haka HJK selostamo kiittää Kuopiosta ja studiolle tästä palloa.